Kokeile uutta Orbit White purukumia hopeisessa kääreessä. Se antaa ksylitolisuojan hampaillesi ja maistuu hyvältä. Orbit White ja luonnollisen valkoiset hampaat. Vauvan ihon pehmeyttä sinunkin ihollesi. Natusan Baby Oil Bath. Kylpyöljy, joka sitoo kosteutta ihoon ja puhdistaa hellästi. Pehmeä vauvalle, pehmeä sinulle. Natusan Baby Oil Bath. Äiti, kiitos, että sain ottaa lävistyksen. Taitaa vielä vähän väsyttää. Kellogg's Cornflakes, niin olet hereillä. Hellävaraisesti valkoiset hampaat. Uusi Sensodyne Gentle Whitening. Jokapäiväinen apu ja suoja vihloville hampaille. Hänen nimensä on David. Hän on ensimmäinen rakastamaan ohjelmoitu robotti. Tämä on hänen matkansa ihmisten ja koneiden maailmaan. AI, tekoäly, elokuvateattereissa. Heinz ketsuppi hakeutuu Hodarin seuraan, sillä Hodari on sille hyvä. Ja Heinz Hodarille. Ne vaan yksinkertaisesti sopivat toisilleen. Heinz ketsuppi, luotu hyvään seuraan. Tästä lähtien kaikki Always-siteet antavat ihon hengittää. Se antaa sinulle niin miellyttävän kuivan suojan, että voit melkein unohtaa sen. Rein mit dir, rein mit dir. Das hat der Mann gesehen. Macht aber nicht. Jeder kriegt ein... Ja, ist okay. Was habt ihr denn? Donner, du bist der Letzte. Mach das kleine Ding da rein. Mein Fuß! Stehen bleiben! Taisi olla ruottalaisia. Tätä kohtausta filmatessa käytettiin ainutlaatuista huulipunaa. Max Factorin Lipfinity. Uusi pitkään kestävä permatonimenetelmä. Levitä ensin huulipuna, sitten huulikiilto. Vaikka useimmat huulipunat kuluvat pois, Lipfinity pysyy. Se kestää lähes mitä tahansa. After 8 hours of filming, I can vouch for that. Max Factorin uusi Lipfinity. The makeup of makeup artists. Teen päivittäin töitä allergioiden kanssa. Siksi haluan myös kotona huolehtia tyttäreni ihon hyvinvoinnista, mutta lapset ovat lapsia ja siksi tarvitsen pesuaineen, joka tehoaa todella vaikeisiin tahroihin. Onneksi nyt on uusi Minirisk, koska Minirisk on dermatologisesti testattu, se tehoaa turvallisuudesta tinkimättä. Hellävaraisesti, mutta tehokkaasti se poistaa vaikeimmatkin tahrat. Sen vaikutuksesta saat täydellistä puhtautta ja kunnon suojan iholle niin, että kotona jokaisen iho voi hyvin. Minirisk, iholla on hyvä olla. Ajattelimme auton uudestaan. Uusi Renault Laguna tarjoaa ennenkokematonta turvallisuutta. Uusin teknologia ja rakenneratkaisu. Ainutlaatuinen SRP-turvajärjestelmä. Renault Laguna. Turvallisin koskaan testattu auto. Renault. You wanna see crazy? You wanna see beautiful? Crazy. Crazy. Beautiful. Kirsten Dunst, Jay Hernandez, elokuvassa Crazy Beautiful. Elokuvateattereissa 28. syyskuuta. Onko elämäsi harmaata? Garnier Lumia, uuden sukupolven valonhohtoinen hiusväri.
Kestävä luonnollinen väri, joka on hellävarainen eikä jätä näkyvää tyvikasvua. Lumiassa yhdistyvät kevyt- ja kestovärien parhaat puolet. Garnier Lumia. Väri, joka hehkuu. Väri, joka säteilee. Niin kuin sinä. Garnier Lumia. Uuden sukupolven valonhohtoinen hiusväri.